Hyvä Vespa tässä, morjes. Kolmas kerta toden sanoo, nyt on oikein mikki päällä, niin edespäin. Tuun tällä videolla kertoa siitä, että mitä on sole, miten se vaikuttaa ja sitten lopussa, miten sitä voi itse valmistaa. Sole eli SOLE on tämmöinen mielenkiintoinen juoma. Sitä voi sanoa semmoiseksi mineraalipommiksi ehkä. Kyseessä on kuitenkin tämmöinen juoma, mitä valmistetaan Himalajan kristallisuolasta sekä vedestä. Mä tuun kertoa sen valmistusprosessin ja miten se toimii, tai niin kuin sen, mitä sitä käytetään, niin tuossa videon lopussa. Mutta aloitetaan tuosta nyt ihan, mitä tuo Himalajan kristallisuola sisältää. 84 eri mineraalia, muun muassa pieniä määriä kultaa, hopeata. Mutta sitten siellä on rautaa, sinkkiä, magnesiumia, tämmöisiä, mitä elimistö tarvitsee. Ja sole on semmoista, missä se on ionisoidussa muodossa. Eli se imeytyy paremmin kehoon ja se vaikuttaa tietyllä tavalla. Okei, aluksi tähän alkuun mä kerron yhden naisen kokemuksesta. Tästä on aika paljon erilaisia kokemuksia. Netistä voi katsoa sitten enemmän videoita, artikkeleita löytyy ihmisten kokemuksia. Mutta tämä on sen verran halpaa valmistaa, että vaikka olisi skeptinen, niin sä voit käytännössä tehdä todella halvasti tätä itse, ja jos se ei sulle toimikaan, niin sulla on mennyt ehkä noin 4 € rahaa, ja sulle jää pussille suolaa käteen, mitä sä voit käyttää sitten vaikka kokkaukseen. Mutta tehkää oma testinne ja tutkikaa vähän asiaa, muistakaa tehdä oma tutkimustyönne. On missä tahansa aiheesta kyse, niin on aina hyvä tutkia, mutta mä kerron vähän nyt tässä. Pistä videon tietoihin myös linkin tuon naisen videoon, hän kertoo sen aika hyvin, mutta hän oli tämmöinen maratonijuoksija, ei varmaan mikään ammattilainen, mutta kuitenkin sillä, että tykkäsi jonkin verran näitä maratonijuoksuja tehdä, ja oli sitten kuitenkin energiatasot aika alhaalla, ja hän sitten oli aika epätoivoinen ja halusi apua tähän maratonihommaan, että miten homma sitten saataisiin niin kuin edistymään paremmin. Niin hän sitten oli yhteydessä tämmöiseen naturopaattiin, miten se sanotaan, no kuitenkin ihmiseen, joka oli kouluttautunut lääketieteeseen, mutta enemmän niin kuin yrtteen vaikutukseen, luonnollisiin hoitoihin ja tämmöisiin. Ja sitten hän sitten maksoi sille, että hän saa tämmöistä, mikä niin kuin auttaa hänen maratonituloksissa. Hän osti semmoisia vialeita aika kalliilla, mihin menee semmoinen ehkä 20 millilitraa, 40 millilitraa, jotain tämmöistä. Eli pienistä määristä puhutaan, mutta hän sai semmoisia vialeita sitten, ja hän sitten hänen suositeltiin, että hän voi maratonin aikana sitten ottaa. No hän sitten meni maratoniin normaalisti, ja sitten noin puolivälissä hän oli todella väsynyt, ja hän ajatteli, että no hänpä sitten maistaa tämmöisen yhdettä, että pitäisi olla jotain luontaista hyvää juttua. Veti sen nassuun sitten siitä, ja meni noin minuutti, niin hänelle palautui kaikki erkätasot, tuli sellainen fiilis, niin kuin hän olisi just aloittanut sen maratoni. Ja sitten se hoisi sen maratonin loppuun siitä aika hyvin. Ja en tiedä sitten, käyttikö hän, katsokaa se video, en muista mitä hän siinä tarkkaan selitti, että olisiko hän käyttänyt toisella maratonilla vielä sitä tai jotain. Joko silleen, että vaan tällä yhdellä maratonilla tai muutamalla, mutta kuitenkin sitten jonkun ajan päästä niin hän unohti periaatteessa koko jutun, ei miettinyt sitä sen enempää, että mitä tämä juttu, mitä hän oli annettu tai muuta, vaan eli normaalia elämää, meni muutaman vuosi eteenpäin ja sitten hän koki olemassa todella väsynyt taas, mutta ei tälleen niin kuin maratonin aikana, vaan niin kuin normisti energiatasot alhaalla, vähän alakulosta tai jotain tämmöistä fiilistä. Ja sitten hän rupesi tutkimaan asioita ja hänelle tuli, hän törmäsi tämmöiseen juomaan kuin sole. Ja hän tajusi, että tämä oli juuri sitä, mitä tämä naturopaatti tai mikä onkaan oli hänelle sitten todella kalliilla myynyt. Ja mä nauramaan, koska tätä on halpa valmistaa, mutta kuitenkin tällaista hommaa. Niin no, aina voi pyytää, onhan tämän valmistaminen vie aikaa ja muuta, jos ei joku halua itse valmistaa, mutta kaikkihan voi itse valmistaa. Puhutaan ihan mistä tahansa ruoan tekemisestä, ei tarvitse aina mennä ravintolaa, voi kasvattaa omat lehmät ja niin edespäin, mutta joka tapauksessa tämä on aika helppoa, nimittäin sitten aika halpa ja helppo valmistaa. Ja tietysti mä myyn muun muassa yrttiteetä, jos kiinnostaa, niin tuolla on linkki.
hyvänmakuisia yrtiteitä, mitkä mä oon itse valinnut ja muuta, ja en ole itse kasvattanut niitä. Mutta tehän voitte itse kasvattaa niitä yrittäjää myös ja sitten tehdä sitä ilmaiseksi samaa juttua, vaikka rupeatte kilpailemaan mun kanssa tästä bisneksestä, millä rahoitetaan SKLn toimintaa. Ja jotain ehdotuksia siihen, että mitä SKLn näillä rahoilla sitten voisi tehdä, kun niitä rupeaa kertyä tuonne, että varmaan jotain tapahtumia järjestetään. Aika paljon noihin kokouksiin mennyt sitten juominkin alas sitä ja muuta, mutta mennään tähän nyt, palataan tähän Solehen. Eli se oli se naisen kokemus, ja sitten se löysi sen nyt sitten uudestaan, ja se rupesi itse valmistaa sitä, ja se huomasi, että se toimii, ja siinä on paljon muitakin hyötyjä kuin tuossa maratonissa. Ja aika moni muukin ihminen on tästä sitten kertonut kokemuksia, mutta voitte sitten niitä hakea lisää, mutta mennään sitten näihin hyötyihin sitten, ja lopussa, katsokaa vielä loppuun, niin kerron sitten siinä, tiedätte, mitä valmistetaan ja mitkä on käyttöannostukset, niin sen kerron sitten lopussa, mutta miten se sitten vaikuttaa? Eli kun se sisältää näitä mineraaleja, ja mitä meidän keho tarvitsee? C-vitamiini, B-vitamiini, näitä, bla bla bla. Mutta mitä meidän keho oikeastaan tarvitsee? Ehkä enemmänkin, mitä minä itse olen sitä mieltä. Mineraaleja. Siitä aika vähän puhutaan. Jos mennään johonkin 50-luvulle, sä söit silloin appelsiini, tai vaikka viljaa tai jotain söit silloin. Siinä oli paljon enemmän vitamiineja, ja koska enemmän siinä oli mineraaleja, koska siinä maaperässä oli enemmän mineraaleja. Kun sä kasvatat maaperässä ruokaa, ja sit sä aina kasvatat siinä ja kasvatat, ja maaperä kuihtuu, sit tulee todella köyhää, se maaperä on todella köyhää, joten sit tulee vähemmän mineraaleja siihen ruokaan. Kun sä olisit 50-luvulla syönyt appelsiini, niin siinä oli ehkä 10 kertaa, eli jopa 10 kertoja enemmän niin kuin C-vitamiineja ja muita hyödyllisiä juttuja, joka johtuu siitä, että siinä oli enemmän mineraaleja maaperässä. Ja miten sitten voidaan maaperään saada enemmän mineraaleja on se, että siihen voidaan laittaa suolavettä. Kastelo on hyvä, vesi on hyvä, mutta suolassa on paljon eri mineraaleja, mitä kasvit tarvitsee. Auringonvalo on tietty hyvä myös, tietysti, mutta aurinko hoitaa asiat, sitä ei tarvitse kauheasti säädellä, paitsi Bill Gates. Haluaisi peittää meidän auringosta syystä, mutta ei mennä siihenkään nyt. Mutta mitä hyötyjä on solesta? Eli kun siinä on näitä mineraaleja, miltä tavalla mineraalit meidän keho tarvitsee? Tuossa Himalajan kristallisuolassa on 84 eri mineraalin, kuten kerroin, mutta solessa se on ionisoidussa muodossa, joten se imeytyy myös paremmin. Mutta meidän keho tarvitsee muun muassa, aika vähän puhutaan siitä, että meidän keho tarvitsisi jossain määrissä myös kultaa ja hopeata. Oletteko kuullut siitä? Eipä paljon muuten puhuta missään. Aina puhutaan raudasta, sinkistä, magnesiumista ja tämmöistä. Ne on todella tärkeitä. Magnesium todella muun muassa on myös hyvä, mitä katsii lisätä omaa, mutta niitä voisit tilata erikseen tälleen, tai sitten voi tässä juomissa on niitä kaikkea, ja kun ne ionisoidusmuodossa, ne imeytyy paremmin. Ne hyödyt on tämmöiset. Nyt tulee ne hyödyt. No, kuulitte vähän, parantaa energiatasoja tälleen. Tämä nainen sano maratoniautto. Mutta ne, muun muassa tämä sole auttaa sitten tukea kilpirauhasen toimintaa, tukee adrenaliinin tuotantoa, lisää energiaa, kuten mainittiin, auttaa puhdistamaan kehoa, eli auttaa detoksiin. Mun kautta voi tilata sitä detoksiteetä, yrttiteetä, missä on yrttejä, mitkä puhdistaa elimistöä, ja siinä on voikukajuurta, hibiskuksen kukkaa, mitkä molemmat toimii sillä tavalla, että ne puhdistaa myös maksaa. Ja jos te teette solea sen lisäksi, niin se on niinku tupla efekti. Mä suosittelen vähän niinku molempia tukea toisiaan todella hyvin. Poistetaan juttuja ja lisätään sinne paremmat mineraalit tilalle, niin homma toimii. Eli tämä puhdistaa myös, mutta lisää sitten juttuja. Balansoi myös hormonitoimintaa. Eli meidän aivot tuottaa välittäjäaineita, meidän sydän tuottaa juttuja, meidän veri täytyy olla balanssissa muuta, niin mineraalit auttaa just siihen, että välittäjäaineiden toimintaan, sydämen toimintaan, verisolujen, punasolujen ja valkosolujen niin kuin ravinnoksi, tai niin kuin, ne on niin kuin täysin silloin balanssissa, niissä on ne jutut, tiiäks, että ne ei ole silloin, että ne vaan niin kuin lilluu siellä, vaan ne on niin kuin ionisoituna, niissä on ne energia, niissä on ne hormonit, ja mineraaleista tulee ne hormonit niin edespäin. Eli balansoi hormonitoimintaa, ja tämä on luonnollinen antihistamiini. Mä en tiedä, mitä antihistamiini, kertokaa mulle, niin mä opin sen asian, en tiedä kaikkea, enkä ole tutkinut
Balansoi verenpainetta, tukee veren sokerin säätelyä, eli auttaa diabetekseen. Ja tässä vaiheessa sanon, että mä en ole mikään lääkäri. Mä oon ihan maallikko, mikä on tutkinut aihetta. Ja monet lääkärit kyllä tietää, miten mineraalit toimii kehossa, mutta kaikki ei tiedä myöskään. Ja mun täytyy sanoa, että Fimea ja Ruokavirasto ei ole varmistanut, tutkinut tätä äidettä, mutta mä toivon, että ne tutkisivat tämän väitteen, koska niitä pitäisi tietää tämä, jos ei ne tiedä. Mutta mun pitää nyt sanoa, että mä en ole lääkäri. Olen kerran maallikkona, mutta tukee veren sokerin säätelyä, joka tarkoittaa sitä, että auttaisi diabetekseen, jos nämä väitteet pitää paikkansa. Ja sitähän voi jokainen suolavettä tesmiä ihan niin kuin aika vaarattomasti, että hirveästi ei pitäisi olla mitään ongelmaa siinä. Jokainen syö välillä suolaa ja vettä, mutta se kun ne yhdistää ja ionisoi ja ottaa oikean suolan käyttöön, niin se on sitten paljon parempi parantaa unenlaatua. Ja sitten parantaa niin kuin tota ihon laatua, hiusten laatua ja kynsien laatua. Saattaa ehkä pidentää, nopeuttaa kynsien kasvua. Eli joutuu ehkä, miehellä saattaa olla ehkä miinus se, että sitten pitää vähän useammin leikkailla kynsiä. Että sen voi ehkä nähdä miinuksena. Vähentää kramppeja ja parantaa palautumista, kuten muun muassa tällä naisella, että se niin kuin palautusjuomanakin toimii. Ja mennään siihen valmistamiseen ja sitten käyttöön, eli se on aika helppo tehdä. Eli te tarvitsette lasiastion. Se voi olla ihan tämmöinen lasituoppi, tai se voi olla semmoinen kannellinen hillopurkki tai joku. Ja siihen tarvitaan myös kansi. Jos teillä on tämä, niin laitatte sitten tähän jonkun muovijutun tai jonkun. Tässä on vaan se juttu, että eli siihen tarvitaan siis lasijuttu, vettä ja sitten Himalajan kristallisuola. Mä laitan tähän päähän, koska koska tästä mä voin paremmin sitten hierottaa, kun tää on mun ystävä. Ja lähinnä sen takia myös, että tää tarkentaa toi kamera muuten, koska näette niin se puhuraa tässä muuten. Kun sä aina tykkäät tarkentaa kasvoihin, niin mun pitää tehdä näin. Niin eli teillä on joku lähinnä vesikonteineri, lasia, mieluiten lasia, Himalajan kristallisuolaa ja sitten ruvetaan tehdä prosessiin, että laittaa, mulla on tässä niin kuin valmista seosta. Te laitatte noin 1/4 Himalajan kristallisuolaa. Voi myös olla kuolemeren suolaa joukossa, jos haluaa enemmän mineraaleja, mutta mä suosittelen Himalajan kristallisuolaa. Ehkä voi tehdä sekoituksen molemmista. Enitään 1/4 ja sitten 1/3 vettä. Voitte laittaa vähemmänkin, se voi olla 1/5 muuta, koska tää on aika tujumakusta tavaraa. Sitä käytetään sitten mä kerron sen käytön kohta. Tätä ei sitten juoda tästä vaan suoraan. Tämä ei ole semmoista settiä. Sitä laitetaan tuon verran ja sitten vettä tuon verran. Ja sitten sekoitellaan ja sitten sanotaan hyviä asioita sinne. Kuten Masaru Emoto, muistinko oikein nimen. Hän on muun muassa tutkinut sitä, että veden kiderakenteen vaikuttaa se, miltä tavalla sä puhut sille. Eli jos sä puhut pahoja asioita ja se jäädytään, se kiderakenne näkyy epäharmonisena, jos sä puhut sillä onnellisia hyviä asioita ja sä jäädytät sen, niin se kiderakenne on symmetrinen ja kaunis. Samalla tavalla on kasveille tehty, sä voit itsekin testata, sulla on 2 eri purkkia, missä kasvatat kasveja, samanlainen muutto molempiin, samanlainen purkki molemmissa. Puhut toiselle hyviä asioita, toiselle pahoja asioita ja annat saman verran vettä ja katsot, niin se mille puhuu hyviä asioita, se kasvaa nopeammin ja verhemmin ja isommaksi. Koska meidän ajatukset ja puhe on energiaa. Ja me voidaan, ja vesi ottaa viestejä vastaan, se on helposti ohjelmoitavissa. Ja sitä voidaan käyttää maagisiin tarkoituksiin myös, jos mietitään tällä esoteerisesti. Ei tarvitse uskoa näihin, jos ei usko, se on ihan ok, se riittää sitten, että sä niin kuin, mutta kannattaa testata, miten se vaikuttaa. Ehkä mun musta tuntuu, että se antaa kyllä enemmän sille boostia. Mä ainakin uskon siihen, koska mä näen sen ihan fyysisesti myös, että se toimii näin. Niissä Masaru-Emoton testeissä on muun muassa näytetty. Niin oot laittanut suolan tänne, veden, sekoitat sitä ja sanot sille hyviä asioita. Ehkä se on 30 sekuntia sekoittelet. Onnellisuutta, rakkautta, aihetta, oot ihana, kiitos, että annat minulle energiaa ja yhdessä toimimme, luomme terveyttä ja rakkautta ja onnellisuutta ja kaikkia ihanaa, hyvää, ihanaa. Kiitos. Kiitos sulle ja kiitos, kiitos, kiitos. Tälleen. Ja sitten kun se on tehty, laitetaan kansi päälle. Se kansi on joko muovia, tai sitten se on lasikansi, mikä jossain lasipulkeessa on. Se ei saa olla metallia, koska
suolavesi rupeaa korrosoimaan sitä, se kuplii sinne ylös tai sillä, että se rupeaa vaikuttaa, niin se pitkä juoksussa korrosoituu, eli se saattaa ruostua se metalli, niin en suosittele käyttämään sitä metallikantta, vaan se voi olla vaikka puukansi tai se voi olla ihan mikä tahansa juttu. Mulla on itse asiassa semmoinen, että mulla on semmoinen muovikansi, mutta mulla, tää on tämmöinen vähän pienempi lasi, niin ei ollut oikein kokoista, se on vähän isompi, niin mä laitoin sen tuohon ja sitten mä laitoin foliota ympärille, mutta silleen, että se muovikansi on tuossa välissä. Sillä vaan sitten sulin se laitoin pimeeseen, koska se kansi sitten pitää pimeessä. Eli kun se on tehty, se laitetaan sitten pimeeseen ja siinä on kansi päällä. Ja se on siellä vähintään 8 tuntia, suositellaan 24 tuntia. Siinä vaiheessa se suora rupeaa, sieltä rupeaa irtoamaan sinne veteen juttuja. Ja se sole on tää noin 2/3 tässä, tai 2/3/4 tässä. 2/3 tässä, tää niinku pintajuttu. Yleensä se nousee tänne pintaan ne parhaimmat. Eli tyyliin tosta ylöspäin on ne parhaat siinä pinnassa. Se on se sole. Ja kun se on ollut siellä sen 24 tuntia, niin se on sit siellä tasantunut. Ja sit joka päivä satot aina tosta yhden teelusikallisen ja laitat 1,5 litraa vettä ja juot sen sit aamuisin. Sä voit laittaa myös 2 desiin, mutta tai pienempä määrä vettä juoda aina. Muistat aina tosta, tää on se käyttöjuttu, mistä otetaan aina teelusikallinen aina sitten tähän juomaveteen sitten. Eli tästä ei juoda suoraan, en suosittele. Tai sit sä voit ottaa sen yhden teelusikallisen tosta suoraankin, mutta mä sanoin, että se maku on aika epämiellyttävä, saippuainen. Se on todella semmoista niin kuin, te tiedätte, että kaikki parhaat lääkkeet maistuu pahalta. Se maistuu saippualta ja maistuu just siltä, että se puhdistaa sut sisältä päin, tiiäksä. Jos teillä on joskus lapsena pesty suu saippualla, niin tiedätte, miltä toi maistuu vähän. Ja se puhdistaa sisältä ja se ionisoi ja se antaa energiaa ja se kaikki niin kuin se vitalisoi sut. Ja mulla on nyt eka päivä käytössä, mä tuun tekemään tästä jonkinlaisen arvostelun sitten 7 päivän kokemuksiin. Näette sitten mun kokemuksen maallikkona, miten tämä homma toimii. Ja jos olette itse kokeillut, kommentoikaa tuonne alle. Niin tosiaan, se on sitten 24 tuntia siellä ollut ja sitten sitä voi heti ensimmäisenä aamuna sitten käyttää. Laittaa 1,5 litraa vettä. Ehkä puolikas teelusikallinenkin riittää, ehkä teelusikallinen fiiliksen mukaan, mutta kun mä tein tähän eka lasiin tälleen, niin tämä oli aika vahva makusta vielä, niin sitten mä joutuisin ottaa toisen lasin vielä, mihin mä sitten lantasin. Eli mä oon niin kuin litraan sitten pikkuhiljaa juonut tätä pois. Mä en ole vieläkään kaikkia juonut päivän aikana. Mutta tälleen, ja tein sitten tuossa teetäkin, niin laitoin sinne vähän teenkin jokkaana sitten siitä vesilasista. En tuosta solelasista, vaan siitä vesilasista, mihin mä olin. Joo, tälleen. Mutta tuun tekemään sitten jonkinlaisen arvostelun tästä. Ja osallistukaa T-arvontaan, yrttiteä-arvontaan, jos kiinnostaa, on sitä detox-teetä ja muuta, saatte valita, mulla on 3 eri teetä sitten, yrttiteetä, mistä voitte valita, jos kiinnostaa, niin tuolla alhaalla on sitten linkki siihen videoon, tässä pärähtää myös tähän näyttöön jossain vaiheessa, siinä on muita sitten, on kerran muita asioita, mutta sitten siinä on myös se T-arvonta sitten lopussa, ja video alle sitten siinä, eli menette siihen videoon ja kommentoitte sinne, miksi juuri te haluatte teetä, ja kerrotte ehkä jotain vähän itsestä, niin tälleen näin. Arvon 3 henkilölle sitten saatte valita sitten oman T-paketin tuolta SKL:n kaupasta. Voitte sinne mennä jo katsomaan, että mitä kaikkea siellä on, minkälaisen te haluaisitte, miten ne vaikuttaa. Niissä on myös omia terveysvaikutuksia, mitä Fima ei ole tarkistanut. En ole lääkäri, mutta osaan lukea tutkimuksia, mitä on maailman ympäri tehty. Joten voin puhua sen kautta maallikkona. Kuitenkin puhutaan 1000 vuosien vanhoista jutusta. Ja tämä sole aika hyvin pärisee nyt. Mitä mulla tuli sitten fiiliksiä tuosta ekapäivän käytön, voi tässä arvioida. On vähän energinen juttu. Ekaksi tuli semmoinen, niin kuin sanotaan, ekan vartin puolen tunnin aikana. Olin tuossa koneella sitten, ja mä olin ottanut siitä joku vartti tai puoli tuntia ennen. Niin tuli sen, että fokusoidun paremmin siihen. Mä katsoin sitä jotain dokkariin. Niin silleen, että hei, on semmoinen jännä, että on niin kuin kehossa semmoinen rauhoittunut olo, että keskittynyt, fokusoitunut olo. Että ei koko ajatukset jossain täällä, tiiäksä. Vaan jotenkin sitten tuli semmoinen, että okei, että vähän niin kuin meditoisi samalla ja katsoisi videoa. Että tämä on myös meditoinnin lisäksi todella hyvä työkalu ottaa fokusoitua lisää ja parantaa unenlaatua ja niin edespäin. Niin tuli semmoinen fiilis, että hei, nyt on fokusoituneempi olo ja tämmöinen keskittynyt hyvä olo. Sitten samaan aikaan väli tuli sieltä sitä vanhaa itseään, tiiäks, vähän silleen niin kuin
väli tulee niitä kaikki omia trikkerejä ja jännityksiä, että okei, nyt pitäisi mennä taas tuonne Telegramiin, kun siellä on jostain liitteamateriaalista joku kiistelee, pitäisi mennä tuonne, mä lupasin jonkun jutun tähän, vitut, mä en tee, ei mua kiinnosta, ei mun tarvitse koko ajan väitellä mulle, mä voin hävitä, se on ihan ok, mä olin väärässä, okei, tai ehkä mä oon oikeassa, mua ei kiinnosta, mä voin niinku, ehkä on jotenkin tärkeämpiä keskusteluita. Et, ja mä ymmärrän, siellä on mielenkiintoisia teorioita noissa. Mä pystyn näkemään sitä niin kuin molemmista näkökulmista, mutta mulla olisi oma mielipiteeni ja that's it, ja ei sit sen enempää, mutta joo. Eli tämmöisiä trikkereitä tuli pintaan, tiiäks, din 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 din. Mutta sitten jotakin mä tiedostin niitä enemmän, että okei, nyt tulee uudistettavaksi ja pikkuhiljaa tässä mennään eteenpäin. Askel kerralla ei taas silleen, niin kuin, tää ei ole mikään magic pill, hei, sota tänne, sit saatu. Mä oon nyt kuningas ja mä voin nostaa nyt 100 kiloa enemmän kuin normista ja mä oon onnellinen ja mä, tiiäks, nukun täydellisesti. Ei, vaan pikkuhiljaa päivä kerrallaan, että tätä niin kansi sitten ehkä kuudittaa sille pari viikkoa fiiliksen mukaan tai jotain ja niin edespäin. Niin saa mineraalitasot sitten oikeasti kondikseen, mutta musta tuntuu, että on sellainen parantuminen menossa nyt. Mutta tämä on nyt tämä ekan päivä fiilikset tässä vaiheessa. Mennään tässä nyt viikkoa eteenpäin, niin mä teen tietysti jonkinlaisen arvostelun. Plus on tulossa se toinen, että tämä on niin yksi juttu. Mutta sitten on olemassa semmoinen isompi juttu vielä, mitä voi suolasta varmistaa, mikä vaatii sitten vähän enemmän kyllä. Tässähän menee, tämä maksoi 4 euroa tämä pussi. Eli 4 euroa menee, niin kuin jos sitä tesmii, että sitten saa hyvää ruokasuolaakin ja muuta. Mutta siis mulla ainakin toimii ja tesmikä itse myös. Ja niin se toinen sitten vaatii vähän enemmän panostusta työkaluja, mutta sitten se on sitten vähän monoatomista muotoa se, kun tässä puhutaan nyt ionisoidusta, niin mennään sitten monoatomiselle tasolle siinä vaiheessa, ja sitten se on niinku enemmän sitä 4D-5D-meininki. Mä tuun siitä kertoa sitten enemmän tulevilla videoilla, jos tämmöiset jutut kiinnostaa, terveysasiat, metafiiliset jutut, UFO-jutut, yrttijutut, tämmöiset, mä teen näistä kaikista videoita, joten kannattaa tilata kanava, jos et ole vielä tilannut, jos nämä kiinnostaa. Videot saa jakaa eteenpäin, tiedätte homman nimen. Saa tykätä, osallistukaa yrttiarvontaa, yrtti tätä saa myös tilata himaa, ja tehkää sole ja kertokaa, mitä hommat toimii, ja kiitos paljon teille, oli ehkä järkevää tehdä tämä nyt 3 kertaa, 3. kertaa toden sanoo, niin kuin sanotaan, mä sain nyt paljon solvemmin, mitä asiat menee, tässä nyt jotenkin ei ollut sitä stressiä niin paljon edespäin, että tämmöistä näin, okei, onpas hauska meininki nyt. Nähdään tulevilla videoilla, Vespa kuittaa, se on morjens.